Tervetuloa seuraamaan uutta Skeittipustit Suomessa-sarjan jaksoa tänään tänne Raisioon. Ensimmäistä kertaa täällä skedeparkilla. Tää on tällainen betonielementti skedeparkki. Löytyy manuboksi, miniramppi, pyris, pari kaarta. Tai jos noit voi kaariksi sanoa, kun ne on vähän mielenkiintoisen malliset. Ja flättinä täällä on asfaltti. Sitten tässä parkin vieressä on tämmönen leikkipuisto, missä on tämmönen pehmeä alusta, missä aloittelijoille on helppo harjoitella vaikka ollieta. Käydään katsoa, miten tää parkki toimii. Pakko kyllä sanoa, että nyt vähän kuumottaa, kun toi pyris on noin jyrkkää. Katsotaan, miten käy. Ehkä kuumottavia ollia, minkä on ikinä ennen tehnyt. Tai en ole vielä tehnyt, mutta toivottavasti teen. Ongelma tässä pyriksessä on se, että tää on niin lyhyt tää ländi. Huomattaa, että ländää sen liian pitkälle ja sitä ei ole niinku tilaa mihin ländää. Nextillä menee. Sitten parkilla erikoisuutena on tämmönen kuntosali. Täällä voi ottaa vaikka alkulämmöt tai jälkilämmöt ennen sessareita. Ennen sessareita otetaan lihakset auki. Seuraavaksi voisi kokeilla jotain temppuhaastet. Olisiko toi Kruuksi backlippi? En ole tehnyt pitkään aikaa. Silleen stollina. Ekalla meni, mutta oli vähän sketsi. Vois kokeilla uusiksi. Bonkkas silleen hauskasti. Fiilis. Lippibacki disasteri ekalla. Tulihan se siellä. Ei mennyt kyllä ekalla, eikä tokalla, eikä kolmannen. Törmäsin täällä Raision parkille Henry. Jatkaa vissiin lokaleita. Kyllä vaan, Turussa asuu. Onko tää sun perusmesta, missä käyt aina skeittää minirampia? Kyllä tää on miniramppi paikka, että viikonloppuisin lähinnä käyn täällä. Hyvä kaari tässä. Mitäs muuta mieltä sä oot tästä parkista? Keskellä oleva pyramidi on aika hankala, et ei siihen kyllä osaa tehdä yhtään mitään, mutta toi kurbi ja toi manupädi on oikein toimivia, että kannattaa tulla tutustumaan. Joo, siis alun perin kun kokeilin just pyristä, niin oli vähän silleen, että eihän tässä parkissa voi tehdä yhtään mitään, mutta kun menin kokeilemaan tätä minirampia, niin tää miniramppi onkin ihan yllättävän hyvä ja smoothi ja hyvässä kunnossa, ei ole niinku kulunut ollenkaan. Ainut vaan, että nämä koparit täytyy vahata, jos haluaa fiftarille tää, että ei meinaa oikein grindaa. Sitten semmoisen havainnon kanssa tein, että toi flätti ei hirveästi liu reverttiin. Että voi olla jotkut temput aika hankala tehdä, vaikka joku no-step revertti. En tiedä uskaltaisinko tähän edes yrittää sitä. Mitäs jos pitäisi jonkinlainen arvosana antaa tälle parkille, niin kouluarvosana, mikä lähtisi? 8 omasta mielestä. Hyvät puolet voittaa ne huonot puolet omasta mielestä. Se on kyllä aika hyvä arvosana periaatteessa tällaiselle parkille. Täällä on ainakin omasta mielestä se kaikki, mitä itse tarvitsee hyvään skeittikertaan. Itse ehkä antaisin tälle parkille arvosanaksi varmaan jonkun 6. Voi olla, että mä oon tottunut vähän liian hyviin parkkeihin. Se on tottunut ihan liian hyvin. Jep. On tässä hyviäkin asioita. Toi kurbi oli kyllä ihan hyvä, se liuku tosi hyvin. Siinä on kulmarauta. Ei tarvinnut edes vahaa sitä liukua. Ei siinä, kiitos haastattelusta ja hyviä sessareita. Kiitos. Sitten jos jotain kritiikkiä pitäisi keksiä tästä Raision parkista, niin nämä kaaret on kyllä aika sketsit. Näihin en kyllä lähtisi harjoittelemaan mitään uutta temppua. Meillä se itse asiassa kaatuu ensimmäisellä kerralla, kun lähdin tästä kaaresta. Tuntuu vähän niin kuin itse asiassa ajaisi seinää päin, kun lähtee tosta. Sitten tosiaan tää kopari, liian pienellä säteellä tehty.
omaa makua ainakin. Mutta erikoismaininta tässä parkissa lähtee kyllä tälle cornerille tai pyrikselle. En ole nähnyt näin sketsiä pyristä Suomessa ikinä. Kun ajat tähän pyrikseen, niin tuntuu, että tökkää. Ja kun ländää, niin tuntuu, että tökkää uudestaan. Kiitos, että katsoit tämän videon ja muista ihmeesti laittaa kanava, niin tulee lisää Skateboostit Suomessa jaksoja. Ja heittäkää sinne kommenttia, että mihin parkille mä tuun seuraavaksi. Aina on hauska testaa uusia parkkeja. Se on 10 kiloa.